En ole, kun se kysyi multa, että nää. Oikein hyvää iltapäivää kaikille tartunmaalaisille. Me ollaan Roope Saarinen ja Koiran Bebe! Mitä pakko sanoo? Tää on loistavaa ja tuntuu kuulaisi 16 taas. Hei, jalan kaas pää pilviin, niin kuin Suomi filmiin, selin vähän sinne päin. Mä tuun pääriin säikyin hypätyin, mutta hylättyin ja mä oon hylännyt. Ollu aina luona tykästyy, mut sä oot hyväs niin pysähtyy. Hei, mene ylös, alas, tulin takas, kaupunki kerralla. Ylös, alas, tulin takas, aiheutti Mekkalaa. Ehkä kaiken tän aikaa mä oon venannut sua. Ehkä jokaises paikas mä oon venannut sua. Hei, tunnet sä sen? Niin sun mun aseista kun katotko silmin. Huomaat sä sen? Et siis mä roin toin sun tähän biisiin. Hei, mut aseista kun katot mua silmiin. Hey! Kun me voitettiin Arttu Viskarisin äänestyksessä, se on oikeesti kova juttu. Kiitos Pertumaa. Mä jahtaan sua, niinku Harry Potter jahtaa CFBin Harry. Eikä mä tajua, et miks sä et vastaa, kun oot nähnyt mun viestin. En älä tee tällaista ikinä, mut tekis mieli käyttää kaiken jäljettä vihellittelyn nimiä. Tai jotain paljon enemmän kuin ootin. Sä teet musta idiootin. Mä menin ylös, alas, tulin takas, kaupunki kerrallaan. Ylös, alas, tulin takas, aiheutti Mekkalaa. Nyt ehkä kaiken tän aikaa mä oon venannut sua. Ehkä jokaises paikas mä oon venannut sua. Hei, tunnet sä sen? Riisut mut aseistatut, katot mua silmiin. Huomaat sä sen? Et siks mä laitoin sut tähän biisiin. Tässä meidän kanssa. Ihanaa tutustua teihin. Kuinka me näkee Roope Saarinen Koiratyttöjen ekaa kertaa tänään livenä? Kiva tutustua. Onkaan meidän Anna Abrelta selvokiisia ja se menee nää. Hei! Mitä? Hei! Sun voodoo saa mut tekee mitä vaan. Come on, sekoittaa kun enkä järkeä. Hei! Sun Hey, saa
aivon sisälle ei sykähdä, mut tää tuntuu sairaan hyvältä. Tekis mieli paikaa nykästä, kysy faijalta lainaa tytärtä. Ja jos tuntuu, et sä oot se mulle sopiva, hei! Mut pelkää, mitä jos et sit ootkaan tosissas. Mut mä tiedän, mun on pakko totella, ja mä tuun just silloin kun komennan. Hei! Enkä mä tahdo lopettaa, kun me ollaan sekasin molemmat. Hei! Mä en oo sulle jotain mitä, ja mulla on näytä sun voodoo. Sä oot tekee mitä vaan. Mä oon onnen kans kun mä saan olla tässä bändissä. Mä parannan sun migreeni, pääsen rallikuuni näyttelemään leppas itteeni. Mä pieni unelmointi kuuluu teemaan. Viikkuuseen, kaamille! Ei siin oo mitään rikollist. Et elämästä on kyllä little twist. Ja jengi myrvii kun bisonit, bisonit. Ei siin oo mitään rikollist. Et elämästä on kyllä little twist. Jos mestat ratkeekin liitoksis. Muistellaan pätkissä eilistä humalaa. Hei, no mitä äijätä? Eilisilta veitas puolella tästä päivästä. Että heitissä menemään, en mä taida tarvita eilistä enempää. Kun täysillä vedetään, niin puoliksi eletään. Ja ihan näin hauskaa ei pitäis olla kenelläkään. Purran koittaa kuivempaa kaakoita samanlaisia. Itse ei mulla kuitenkaan saarita. Vaan kun pääsen sunilla huipetta vaan. En mä haluu olla muiden kanskaan. Mitä kiitoset, niin siin on mitään rikollist. Et elämäs nauttii with a little twist. Ja jengi myrvii ku mitkä bisonit. Aamitoksi, ei siin oo mitään rikollist. Et elämäs nauttii with a little twist. Ja jengi myrvii ku bisonit. Mitkä bisonit. Aamitoksi, ei siin oo mitään rikollist. Et elämäs nauttii with a little twist. Jos mestat rakeekin liitoksit, niin mitä liitoksit. Miltä tuntuu? Ja musta tuntuu, että ois muuhun aikaa ilmaamaan. Tässä laissa ei missään nimessä aina ilmaamaan. Ilta tuntuu, ja musta tuntuu, että ois muuhun siis ilmaamaan.
nota del padre era. Tällainen musiikki maku. Mä oon tosi pahallani kaikille Arttu Viskarin faneille, mutta nyt se on koirat tänään. Se on nyt näin. Mut koska mä tiedän, että aina kun on tämmönen äänestys, siis siinä on 10 vaihtoehtoa, ne ei saatu kuitenkaan 100% äänistä. Täällä on myöskin varmasti ihmisiä, ketkä on saanut nähdä sen Daruden ja Sini Sabotaakin täällä. Mutta ja sen takia ei välttämättä tutustunut koireen koko tuotantoon, kuunnellut sitä koko levyä läpi ja opetellut ihan kaikkia biisejä alusta loppuun ulkoa. Me halutaan tässä opettaa tämän seuraavan kappaleen kertosa teille kaikille etukäteen. Ja teke, ketkä ei ole suurimpia koirafaneja, voi laulaa meidän kanssa. Miltä kuulostaa tämä idea pertomaa teidän mielestä? Nimittäin nyt mä haluan, että me yhdessä, koirat ja pertumaa yhdessä todistetaan, että pertumaalta löytyy äänekkäin yleisö, mikä me tullaan tänä kesänä näkemään. Meissä on voimaa, pikku pitäis oikein semmonen yhteishenki, mitä ei jostain ruisrokista ja muualta löydy. No herrojen humputuksia sellaiset. Miltä kuulostaa laulaa meidän kanssa tänään, ha? Tätä viisi käänti, let's go! Pertumaa, let's go! Peruutuspeili osoittaa kohti stadia. Ajetaan kaupunki, jos on 10 fania. Asia on niin, ettei Turkia voi valita, ei valita. Tässä on näin ja mun mafia. Erille jengi haluu nähdä meitä. Tuossa biisi ilman muita räppäreitä. Viiden Michelin tähden bäkkäri leipä. Eikä me oltas mitään ilman teitä. Just noin, just noin, just noin. Mitä se menee? Teidän kanssa karras salilla, kun itseks teille surffaamas motherfucking palilla. Asia on niin, ettei perettä voi valita. 5x5, tässä on minä ja mun mafia. Ei meillä noutopöytä tullut tutuks. Jokaisella bändin jätkällä on ihan paskat jutut. Mut niin kauan kun mä kuulun tähän laumaan, aion laulaa sinne. Just noin, just noin, just noin. Miten se menee? Hey! Oh, oh, oh. Yeah.
ihan mukana pertumaan, näin se tehdään. Täällä esimerkkiä. Monessa kaupungissa ei lauleta läheskään näin hyvin mukana. Ei, ehkä Turussa oli vähän lujaa. Ehkä Turussa oli vähän, mutta olitte heti kovina kakkosina siinä. Mä hei, tuun tänne teidän lähelle seuraavaksi. Ja kyselen teiltä aiheita. Ihan mitä vaan juttuja, mitä teillä on tällä hetkellä mielessä. Joista Roope vois freestylaa seuraavaksi. Käyks teille tää? Onks tää ok, että Roope freestylaa teille, hä? Pertumalle välttämättä freestyle-kulttuuri on niin tuttua. Freestyleminen tarkoittaa sitä, että meillä ei mitään hajua. Mitä lavaa seuraavaksi tapahtuu, vaan joille kerää teille aiheita, niin kun räppää niistä päästä, niin mä en kirjoittanut mitään valmis, kerrotaan mitä tapahtuu. Eli pistäkää Roope usein taas näin. Eli antakaa ihan mitä vaan juttui, sieltä tulee jotain. What up? Mökkitie. Mökkitie, Kova. Mikä on seuraava aihe? Sieltä tulee jotain, mitä? What up? Cheerleading, mökkitie. Ne on meidän kaksi ensimmäistä aihetta. Mitä mahtuu mukaan? Siellä tapahtuu joku. Jääkiekko, cheerleading ja mökkitie. Vielä yksi aihe messiin. Okei. Pertumaa, totta kai. Jääkiekko, cheerleading, mökkitie ja Pertumaa. Meillä menee täällä portaisiin. Tarvii varmaan jo jotain infoa tästä Pertumasta. Mulla hirveesti on tuota... Ai sä tarvii? En oo Pertumaa Wikipediaa katsellut. Okei, no mä käyn kyselemään vielä. Mikä... Mikä Pertunmaassa on teidän mielestä parasta? Mikä tässä mestassa on parasta? What? Koulu on parasta! Mä en mahdollista! Mä olisin arvoin, että täällä ihan koulu on parasta, todella. Hyvä mökkikunta, hyvä koulu! Hyvä, sä oot sellainen kaveri, joo, saa koulu. Mä koulu, että sä oot ihmisiä. Alright. Eli mökkitie cheerleading jääkin. Näillä aina mennään tänään. Oli siinä kaikki? Siinä on se kaikki. Joo, kyllä. Okei, aloitetaan vaikka jääkiekolla. Joo. No se on hienoa, meitsikin halus pienenä pelaa jääkiekkoa. Mä katon aina NRin videoita mun läppäriltä. En mä kello, että multa tulis läppäriä. Mä mä kelasin ja mä menen sinne vaan taklaan. Mä menin aina niin videoita YouTubesta taklaan. Kun hengi heittää sitä hyvää reppuu. Mut siin mä menin kuuntelee mun faijaani eppuu. Ja se sano mulle, että ala tekee musaa. Saat jääkiekkoilijaksi ihan liian rumaa. Ja onneks niin, koska mä oon vieläkin hengissä. Mä pelasin varmaan siinä surkeimmassa jengissä. Todellakin. Mä joutuisin aina jyrän alle, mä maltus pelaamaan Pertunmaalle. En mä tiedä, ei tää varmaan ois joukkuetta. Joten mun sinä turha täältä koittaa edes löytää. Mä oisin jääkiekkoilija, jäänyt aika köyhä. Ja mä sanoisin vaan joka matsin jälkeen, että voi vitsi, mun päätä särkee. Ja voi että, mä en taas saa tehnyt yhtään tehopistettä. Mä saanut yhtään maaliin. Ja mikä jengi mitä mä oisin tullut edustaa, ei ois koskaan päässyt finaaliin. Okei, mökkitie on seuraava aihe. Ja sitten mennään kohti mökkitietää. Mä mökillä paljon aikaa vietään todellakin. Mä tykkään siitä ja susta. Mä yhdessä siellä vietettiin juhannusta. Ja mä sanon sulle, että muut sinne taas vie. Anna mun ajaa mökkitien. Todellakin. Ja se on sillain niin, että jäävä kaivas tänne Arttu Viskäliin. Ja sen takia se nyt mulle alkaa täällä kettuilee. Ja mä sanon sille vaan, että jee. Todellakin. Artulle vaan thumbs upia. No mä mieluummin kuuntelisin vaikka mun appia tai jotain muuta, joka oikeesti osaa laulaa. Arttu Viskarilla ei oo edes kaulaa. Aika kertoo sinne, että menin sanon tällaista. Arttu Viskari, se on oikeesti ässä. Todellakin, sillä olisi pari hyvää biisiä ja pari hyvää riimiä. En mä tiedä, mut kun sä sanoo sille silti, että se vois jättää väliin pari makkaraa ja pari viiniä. Ja sä pitäis ehkä välillä käydä lenkeilemässä, joten lenkille se vie. Ja sano Arttu Viskarille, kun sä treenaat vähän aikaa, niin säkin ehkä joskus jaksat hölkkää tän mökkin miehen. Cheerleading! Ja mennään cheerleadaamiseen. Mä sanon vaan, että oh yeah yeah. Todellakin kun ne heiluttaa niitä käsiä. Ne näyttää tosi häpiltä. Jokaiseen cheerleaderiin mä meitsin vois rakastuu. Mut sitä ei tuu täällä tapahtuu. Todellakin te ootte sen ikäisiä. Että mä en teitä kuitenkin täältä tie, mutta joka luokkeessa. Silloin kun kannustaa, niin pitää pari asiaa muistaa. Sun pitää osata hypätä. Ja sun pitää oikeesti jengistä tykätä. Joten nyt vähän me voitais alkaa tätä hommaa nyt testaa. Mä sanon teille jotain cheerleader kamaa. Ja sitten toistatte sen mukaan uudestaan. Siis kun mä sanon Pertu, te sanotte maa. Se on Pertu. Pertu. Kun mä sanon Pertu, te sanotte maa. Se on Pertu. Pertu.
lupaamalta. Mun kuulo kielki vähän matalalta. Energialta tää vaikuttaa, joten seuraava kerran otetaan kädet mukaan. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon, okei, pikkuhiljaa tykkään tästä jengistä. Mä parempaa yleisö ei löydy mistä. Niin kun mä sanoin, mä alan teistä tykkää. Mä nyt katsotaan, onko taas Perttu maalla tykkää. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa. Pertun, Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa. Se on Pertun, Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa. Se on Pertun, Pertun. Pertun maa on viimeinen aihe. Pertun maa mä löydän itselleni naisen. Ja sit mä tänne aina pikkuhiljaa muuttaa. Mitä Pertun maalla vois kuskaan duunaa? Mä oon käynyt Tampereella, Turussa ja Oulussa. Helsingissäkin ja kaikissa festoissa, mut en oo koskaan löytynyt näin hyvää koulua. Täällä on sika hyvää koulutusta. Täällä tykätään susta, susta ja susta. Jep, ja todellakin sä voit tänne aina mönkiä. Tässä voit perustaa mökkiä ja mennä sinne järven uimaa. Sano siellä vaan, että juipa, juipa, juipaa. Ja sen jälkeen mennä taas kouluun ja hymyillä. Tällä pestaa sä et löydä mistään, jee. Pertumaa, voisi täällä kohta. Onks tää jotain toinen unta? Pertumaa, holy shit. Sekä paras kuulu, että mökkikunta. Oh shit. Todellakin Pertumaa on mesta nasta. Ja tämän päivän jälkeen teillä on 1891 asukasta. Peace! Robi Salminen, tää oli täyttä freestylea. Annetaan iso! She was fun, she was fun. She is. Okei, vielä kerran. Hei, hei! Sano kuule koira. Sano koirat. Koira. Me kaikki pelkään kerran viimeisen kerran meimme boy. Koira. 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 Kiitos! Tole hauska! Tää mun ei tarvi koskaan pelätä. Mä lähdin tanssuun, ei matkan täytyy jatkuu. Kaikin mikä tapahtuu, tulien matkaan. Ei mä lähdin tanssuun, ei matkan täytyy jatkuu. Kaikin mikä tapahtuu, reisumien matka laukkuun mahtuu. Laukku kiinni, mä kokin rakastunut kaukun kiinni. Niin sä et voi pitää mut väkisin täällä miettimässä mitä mun huolla näkisin kärpää. Mennä viis, älä huuda mitään, mä koitan lähteä. Ennen kuin sä edes heräät kävelet, kunnes sä nää mun edes ketään. Reissumiehen on mentävä sinne minne veri vetää. Tää on meidän reissu ja se alko nyt. Se voi kestää vuoden tai 130. Sä tarvit mun oman kynin, jos haluun mukaan. Mä aion mennä tänään pidemmälle kuin kukaan. En tiedä mihin tää tie alkaa kulkemaan. Kukaan ei antanut karttaa mullekaan. Pakko mennä, en kerkeä selittää. Mä vaan tunnen, et mä oon melkein perillä. Mä lähdin ja tapastuu. Matkan täytyy jatkuu. Näke mikä tapahtuu. Mä tunnen matka laukkuu. Mä ei ratastuu. Matkan täytyy jatkuu. Kaikki mikä tapahtuu. Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes enkeni heivaa. Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes enkeni heivaa. Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes enkeni heivaa. Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes enkeni heivaa. Pertun maa! Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes. Oh! Hei vaan, mä joudun nyt feidaa. Reissaan kunnes enkeni heivaa. Hei vaan. Reissaan kunnes. Hei
vaan me joudun nyt feidaan. Reissaan kunnes engeni ei vaan. Ei vaan me joudun nyt feidaan. Reissaan kunnes. Ei vaan me joudun nyt feidaan. Reissaan kunnes engeni ei vaan. Ei vaan me joudun nyt feidaan. Reissaan kunnes engeni ei vaan. Kertaa. Kuinka moni niistä, ketkä näkee meitä ekaa kertaa, on tykännyt tästä keikasta tähän saakka? Onks tää ketään, joka on jopa positiivisesti yllättynyt tästä keikasta tähän saakka? Seuraavaksi näette koirasta semmosen puolen, mitä harvemmin päästään keikoon näyttämään, mutta täällä meillä on pitkä setti, niin me saadaan vetää tää biisi. Mä olin sama honkeli joulukuus. Vähän turja, paljon duunia. Ja hetken on kaikkien huulla. Kun sitä tulee, sitä menee. Kun hänen vaan tekis mitäs vedee. Mä venän nuo, et pääsen tekemään. Siksi tuntuu siltä, että mä tartun kaikkeen, mikä tulee eteen. Oliks mä tähän valmis? En siihen. Koko kansan salminen. Ehkä stressaan itteni hengiltä, mut aion pelaa, kun vihdoinkin pääsin penkiltä. Mikko sano, muista nauttii näistä vuosista. Siltais mennä vuosia kuosissa. Retki on rankka, mut retki on kaunis. Mä koitan pysähtyä ja näistä hetkistä nauttia. Perttu maailmalta patissa. Aikuisiin vai nuorisoon, haluunko suosio vai huomioon? Mitä saakaan mielikuvan rakentelee ja sanoja julkisesti kai paremmin aset? Jee, tää valo on kyynelee, tsekattuu saden veteen. Onks mä hyvä jätkä vai tosi hyvä valehtelee? Ei keväälle sattuu, onneks on nää äijät, jotka nostaa kun kaadu. Tiedän, miss ollaan kohtuja, miss ollaan nykyään. Mistä tiedän, onks tää pysyvää? Nyt on täydet kohdalla. Stuck in love.
Uhu. Niin kuin sanottu, niin aika usein meillä on semmonen se festarislotti, että saadaan soittaa pelkät hitit. Se on puoli tuntia aikaa vetää, mutta täällä meillä on muita esiintyjiä tänään. Täällä ei oo. Voidaan vetää ihan mitä me halutaan. Ihan sairaan siistiin. Sitäkin päästiin kuulemaan aika harvinaislaatuisen kappaleen Koirien tuotannosta. Tää on yksi mun suosikin biiseistä, se menee näin. Joo, joo, joo. Täällä taas kahdestaan. Mä oon herännyt tästä kämpästä 200 kertaa aiemmin. Täällä taas kahdestaan. Kai mä oon idiootti, kun kelasin, että nää tunteet laimenis. Se ei vaan tapahdu, tää ei vaan parannu. Pandoran lipas on avattu ja välitoimen, ettei oltais tavattu. Kerro mulle, please kerro mulle, mitä me tän toivotaan ja kauan aiotaan toisimme roikottaa. Taas mä oon tässä, sun kämpässä mun tyhjässä sängyssä. Mihin ikinä katkaan, oma erääväni samassa pisteessä. Periksi heikkona hetkenä. Sattuma antaa merkin ja taas me sekoillaan keskenään. Tää ei tuu menee hyvin, jos en pääse susta yli. Jos en vaan lopeta, jos ei vaan oteta itteemme niskasta kiinni. Nyt taidaan kiskasta viinin, ehkä pullollisen. Taas tuun sun luokse juosten. Miks me erottiinkaan? Just mä sen muistin ja sit mä taas unohdin sen. Miks me erottiin? Just mä sen muistin ja sit mä taas unohdin sen. Taas mä oon tässä, sun kämpässä mun tyhjässä sängyssä. Mihin ikinä katkaan, oman erääväni samassa pisteessä. Tunnelmoitu ja kaikki viimeiset liikutuksen kyyneleet on itketty siellä pimenevässä kesäillassa. Jaksat jengi bilettää vähän aikaa vielä tähän loppuun kuitenkin? Siitä jos jostain Roope Salminen Koirat-niminen yhtyö on kuitenkin loppujen lopuksi tunnettu. Ja meillä on enää pari biisiä jäljellä, eli nyt laitetaan kaikki ne energia mitä meillä on näihin viimeisiin kappaleisiin. Seuraava kappale kuulostaa suurin piirtein täältä, jos tietää sanat salalla mukana. Ei! Oh baby! Sä mua tahas. Ei sä kiusaa, baby. Kun katot kehoas. Tää voi tietää paremmin, kun tää voi näkyä. Minä saa, mutta me osaa. Hei, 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 hei
kuiskuks peto on irti. Niin sulla on kiire, signaali katoo paljon kiire. Tästä on mulle laitut laskuun. Niin paino laskuun. Lähden mun mukaan, et tarvi siihen lupaan. Ei tänne tultu tekee äiti ylpeeks. Kyllä ylite pyritte, kohti pilkuu ja sen ylitse. Ei tänne tultu tekee äiti ylpeeks. Äiti sä lähet messiin. Pertumaa, kyl mua houkuttais mun pilkun jälkeen letsi. Hei tyttö, sus on jotain, kai sä lähet messiin. Kyl mua houkuttais mun pilkun jälkeen letsi. Hei tyttö, sus on jotain, kai sä lähet messiin. Kyl mua houkuttais mun pilkun jälkeen letsi. Hei tyttö, sus on jotain, kai sä lähet messiin. Yeah, pilkun jälkeen letsiin. Pilkun jälkeen letsiin. Baby, kiusaat sä mua tahas. Miksi kiusaat mua, kun katot kelos? Minä sä oot, kuka me osaat? Sotti auki on, saada varaston rajakoon. Rimmin pirna luokutoon, taatusti voitamakoon, joo. Isketään televisio ja radio. Ostaakin lentä studioon. Ja nyt kaikki tässä kentällä, jokainen pertumaalainen, nostaa seuraavaks niiden räppikäden ilmaan näin. Tässä vaikka rollaan sanoo näin. Roihu, kuori, pommi, pifu. Mitä? Okay, Pertumaa.
sen takia, että tässä on näin paljon junnoita yleisössä. Ja tiedät tätä biisin, laulakaa meissä saa! Se menee näin, baby! Me ollaan nuoriso, me ollaan tulevaisuus. Hyvät herrat, saksofonissa Jonjo Keitner. Myös roskistriissi elokuvasta tunnettu. Suomalainen näyttelijä. I can see the shine, I can see the shine in you. Hey, hey, hey. I can see it in your eyes. Hey. So why don't you do something? I can see the shine, I can see the shine in you. I can see it in your eyes, so why don't you do something? One MC got one delay, who like the bottom with no DJ? Terveiset nopeasti tässä välissä. Mä haluaisin näyttää koko Suomelle, että miten äänekäs porukkaa Pertunmaalta oikeesti löytyy. Täällä on, koska täällä on helvetin hyvä meini. Just näin. Nimittäin tosi monet meidän muusikofrendit oli meille silleen, että hei, millä sotilaat esiintyy siellä provinssirokissa? Että mekin ollaan provinssirokissa. Mä ajattelin, että ei me olla provinssirokissa, mä oon menossa Pertunmaalle. Pertunmaalle? Mikä on Pertunmaalle? Siellä Pertunmaalta, kato Googlesta, boy! Ja oli meille silleen, että okei, vähän harmi, että me mennään provinsseen, että meitä Pertunmaalle. Mä oon näyttänyt semmosen videon, että niit ottaa päähän, että ne meni provinssiin. Eikä tullut Pertunmaalle, baby! Just näin, Jonjon. Kyllä! Ja nyt! Ootko valmiita? Mitäkään me sanotaan? Sanotaan, mä en saa laittaa näitä kiroille, niin Pertunmaa on parempi kuin provinssi, käyks tää jengille, okei? Otetaan se jonkin tahtiin niinku, Pertunmaa on parempi kuin provinssi. Pertunmaa on parempi kuin provinssi. Ja vielä viimeinen! Pertunmaa on parempi kuin mikä provinssi. Todellakin, koska täällä on parempi jengi. Todellakin, mä en siitä enää tingi. Ei, mä emmi kun joku multa kysyy, et mikä oli paras, tuo Pertunmaa se pysyy. Yep. Siellä ykkös paikalla, ihanaa oli olla täällä paikalla. Joo, festarit on kesän parasta aikaa. Pertunmaassa jotain sellaista festaritaikaa, että tuolla kun toi aurinkokin alkaa laskeutua, mä en ois missä muualla mieluummin, vaan mä oonkin aina täällä. Todellakin, kattokaa nyt mitä tolki on päällä. Sä puhutin paljon paskaa, sä pitäis käyttää lampia. Jäävä rokkaan paidassa on bambia. Joo, mä oon tässä jotain heittää. Pikkusen freestyliin, mulla alkaa vähän keittää. Meidän pitää alkaa pikkuhiljaa mennä siihen viimeiseen biisiin. Mut eikä oo vaan niin kiva heittää sitä riimiin. Eiku meillä ei oo mitään aikarajoitustakaan.
haluu käydä yhteen freestyliin lopettaa. Hei, kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, se on Pertun. Pertun. Kun mä sanon Pertun, te sanotte maa, eikö Pertun. Spontaania, ole haus, kyllä. Tästä sortaa vielä. Pertun maa on parempi kuin Robin. Toi on mulle se hei. Viimeinen biisi, kun Pertun maa! Okei, otetaan kaikki loput energiat meidän kehoista nyt, eikö?
teidän kanssa. Mulla on Roope Salminen ja koirat. Ja se on haluaa tutustumaan meihin tarkemmin, niin tulkaa heilumaan tonne bussin äärelle. Siellä meillä on erittäin harvinaislaatuista merchandisea. Sieltä saa ostaa koira T-paitoja, koira lippiksiä ja koira pipoja. Ja aivan varmasti ei ole Pertunmaalla kellään sellaisia, joten tulkaa nappaa omanne pois. Käteen ja kortti käy molemmat. Mulla on siellä myös hillumassa, jos samalla kun tekee ostoksia, niin haluaa ottaa yhteiskuvia tai muuta. Ja mulla tullaan tohon noin, joten kannattaa kerääntyä sinne suuntaan. Älkää hämääntykö, että se on Jonne Aaronin bussi. Kun meidät hajosi bussi, niin se ystävällisesti lainas meille omaa kiitos bussia. Jonne Aaron. Kiitos Jonnelle. Jonne Aaro, we love Arttu Viskeri myös, me rakastetaan kaikkia. Tulkaa sinne, avatkaa omanne messiin. Sieltä löytyy tosiaan paitaa, teepaitaa, lippistää, pipua. Kiitos erittäin paljon Pertunmaa, kun saatiin esiintyä teille. Kiitos vielä kerran, moi moi! Sieltä ei saa levyjä, eli levy pitää ostaa sitä aikuista tai muualta. Käsittääkseni meillä ei ole levyjä messissä. Ne on kaikki myyty loppuun, ne on niin suosittuja levyjä, eli mistä ihmisistä kaikkee. Mutta teepaitoja ja lippiksiä ja pipoja saa. Ja tosiaan käteen ja kortti käy molemmat. Ja näitä ei Pertunmaalla montaa ole, niin kannattaa tulla ottaa oman pois. Moi moi! Yeah, yeah, yeah.